Noniin. Nyt kuvat tuolta muualta. Tässä on meidän pihlaja. Nyt me näytetään tää kuvauspaikka. Käänny. Tässä on tää pihlaajan lehti. Tää ruskistuu aina syksyllä. Tää pihlaaja on tää on aika harva kasvustonen. Ja sitten tästä tää kuvaa maaperällä, että tästä ei ime paljon nää kasvit ei ime paljon tästä pihlaajasta, koska se on aika hyvin erillään näistä muista pihlaajista. Pihlaaja. Tässä on nämä pihlaajan marjat muodostuu tähän pihlaajan kesällä, kun se on käynyt sen oman niin sanotun oman talvilomansa. Sitten tää pihlaaja. Tässä on se hyvä puoli, että tää ei ikinä kasva melkein muiden puitten viereen. Että tää pitää sentään vähän turvaväliä niiden muiden puitten kanssa. Pihlaajan marja. Tän kyllä voi syödä, mutta se ei maistu mitenkään pahalle, mutta tää pihlaajan marja on terveellistä. Aika paha, mutta vitamiinista. Okei, ja kiitos. No niin.